enää hullukkoon niin hyvin. On käynyt silleen, että mä oon vähän kyllästynyt noihin sinjalaani saunoihin. Ei niinku enää oikein iske. En tiedä mikä on. Niin tässä on nyt yksi ratkaisu, joka helpottaa tuskaa. Täytyy mennä. Eikö me mennä tosiaan niin ja siitä me ollaan vaan lähetään. Niin, me mennään saunaan. Hei vaan. Ole ystävä. Kiitos. Hei hei! Viä terveisiä Maria Haminaa ja Tuua Tuliaisia. No niin pojat! Tästä lähettää. Sauna fanfaari. Ai. Tää, ne on sulle kesä. Ai.